Irrota kaikki helat ja pese maalattavat pinnat. Hio ja harjaa pinnat puhtaiksi. Pohjamaalaa kaikki pinnat ennen tasoitusta. Tasoita mahdolliset reiät ja epätasaisuudet silotteella. Tee tasoitus 2 kertaan. Hio ja harjaa tasoitetut pinnat. Maalaa telalla kaikki pinnat 2 kertaan. Hio ja harjaa pinnat käsittelyjen välillä. Halutessasi voit viimeistellä märän pinnan ohuella siveltimellä. Huonekaluja maalatessa noudatetaan samaa periaatetta.